Johanni Korhonen! Täällä. Oot sä varmaan, että toi oikein? En. Nyt, korpi. Kiitos. Nyt, on vittu täällä. Otan aika. Moikki. Se peruskommentti. Vittu! Vittu mun sormi! Ei kaikkea oteta kerralla. Joo, joo. Vittu! Leikka. Tomaaksen näyttö näkyy tossa. Joo, ja se ääni tuli sitä pistorasiasta. Se käski tappaa minut. Joo. Turkkiin tilasi sitten lennot. Mä lähden sitten Sinä saatana! Laitetaan suoraan Haista poikki. passa!